Tervetuloa kaikki katsojat. Tiedostaa ei ole mun kanava, koska tää on Rempun kanava. Muistakaa tilata kanava. Ja tota noin, pitäkää tästä videosta. Ja ottakaa jengi Rob Bravostaan. Eli jos te ette löydä sitä, tästä löytää sen kotiliman. No salama sit se on tota... punainen tausta. Vaaditaan ainakin 400 pokaalia. Siinä pokaalissa on 124 154 4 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 Ja jos saadaan 1000 tykkäystä, niin me tehdään toinen 30 minuuttia. Eli puolen. Go, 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 go! Destroy! How dare you!
Mulla olisi yksi tehtävä, niin kokeillaan sitä sitten. Have much fear! Mortis is here! Joo, tänne. I am a creature of the night! Yksi asia, katsokaa meidän videoita ja toivottavasti tykkäätte. Heippa! Nähdään seuraavassa, moikka!